Jaha. Se on perjantai. Viikosta selvitty. Ja tarkastettaa öljyt ja nesteet, että onko ne. On aina hyvä välillä tarkastaa öljyt. Mä ei ole onneksi syönyt eikä kuluttanut öljyä. Vaihdetaan suht tiheästi nuo moottoriöljyt tästä. Ihan hyvä ja toimiva kone on ollut. No öljytikkua ja nesteet tarkastetaan. Joka aamu en tarkasta. Tiedän, että se ei ole tarpeen. Kerran viikko. Kerran viikkoa kun tarkastaa, niin ihan hyvä. Ei muuta kuin heitään työmaa. Tulleeko? Katsotaanpa minä. Minä just katsotaanpa sen letkun päällä. Ei näy vielä. Mukaan. Nyt oikea letkua. On punoista. Nyt saatan. Tiedähän tää tuli. Urkkilimppari. Just hyvä. Hyvä. Hyvä Janne. Tältäkö se tuntuu kuin heikot paine? Silläkö ne kengänkärjet on märkänä? Tuolla lailla se lirru. Kengänkärjet märkänä sun. No vittu, nämä on kyllä minisukset. Ei tästä tule mitään. Niin. Me ei aleta tuommoisella painella mille. Laitetaan hysky laulamaan. Ei oo tällä tavalla. Pitääkö sen varaa? Mustan letkun kanssa ei kun. Niin vaan tuon sahtaa. Jaha, jaa, sahtaa. Joo, joo. Jaa, mä ajattelin tää mustan letkun kanssa. Joo, ihan.
on tyttöjen homma. Niin, laitan vielä. Riikkahan se on ollut meidän letkussa. Viime vuosina. Aina letkuvarsakin. Oho, se on. Tyttöjen juttuja. Niin. Tosi toimin, niin vieläkö vähän. Saipa vähän keeliä huulua. Haluatko sekin? Chili-ekstraatti ja vähän huulua. Ei oikein tuota, hirveästi auta tähän on. Voi myös sitten jälkikäteen. Jälkiliukkari tota. Se laittaa nyt sitä chili ekstraatti. No, eli tätä saa nyt vähän. Pitkäikö tosi toimii jälkeen? Laitaa vähän vettä tähän, kun laitaa saa. Ei vaan tuo painepullo silti. Eikö sitä saa yhtään lujemmas? No niin. Sahuri, areena on teidän. Hammat. Oho, pissi. Ota se.
muutama sentti. Ah. Tältä reunasta muutama sentti. Joo, se on hankalaa leikata. Joo. Pitäisi tulla tänne monttuun. Siellä. Joo, niin se on. Siinähän oli. Mikä haju se oli? Oli se olaavi. Olaavi. Perspiluranti. Perspiluranti.
tuli semmoinen. Nukko maista. Mitä sanoit? Se menee kuin kusilummi. Upposi vai? Upposi.